The Lapcans, or ancient burial sites of Reuharinniemi, are located in Lentäväniemi in Tampere, on the shore of Lake Näsijärvi in an outdoor area owned by the city. Two stone structures built on rock are currently visible on the site, the easternmost of which was examined in an archaeological excavation in 1999. Research indicates that it is a cairn with two or three bodies inside. The cairn is from the late Iron Age. Radiocarbon dating indicated that the cairn originates from between 708 and 883 AD. The top layers of the cairn had been damaged by treasure hunters, and only the bottom parts had remained completely intact. The cairn had on average four layers of rocks, ranging from very small to very large, the largest being over 1 meter in diameter. At the bottom of the cairn, a 40 to 80 centimeter thick edge ring could be seen, with a diameter of slightly below 7 meters. The examined cairn was restored following the excavation. The Reuharinniemi Lapcairns were one of the first sites in Pirkanmaa to be adopted. The adoption is managed by a dedicated association. Nyt ollaan täällä Tampereen Lentäväniemen kaupunginosassa Reuharinniemen röykkiöillä ja tutustutaan tämän röykkiökohteen adoptointiin ja sitten sen adoptoinnin yhdistyksen toimintaan. Jos haluaisit esitellä ensin itsesi tähän alkuun. Olen Terttu Nuuström ja Reuharinniemen Lapin raunioiden adoptoijat ry:n puheenjohtaja. Reuharinniemi on tällainen rautakautinen kohde, eli esihistoriallinen arkeologinen kohde. Ja se on myöskin ihan ensimmäisiä, yksi niistä ensimmäisistä adoptoiduista kohteista koko tässä hankkeessa. Olisi kiva kuulla, että miten tämä alkoi, miten tänne päädyttiin tänne Reuharinniemeen niin, että sitten lopulta tästä saatiin ihan oma adoptiokohde. No minä kuulin radiossa tästä näin, että täällä Reuharinniemessä on mahdollisuus adoptoida tällainen Lapin raunio. Ja siitä meni sitten muutamia kuukausia ja laitoin kyllä sitten maakuntamuseoon siitä tiedon, että olisi halukas osallistumaan tämmöiseen adoptointiin. Ja niin sieltä sitten tuli jossain vaiheessa kutsu haastatteluun. Ja meitä oli varmaan 4-5 henkilöä, joita siellä todella haastateltiin, vähän niin kuin työpaikkahaastattelumerkeissä. Ja sitten he sanovat, että kiitos, he otamme sitten yhteyttä, kun tämä aika tulee, se adoptiointihetki. Ja niin se sitten tuli ja pääsin mukaan ja meitä tietysti edellytettiin perustamaan sitten yhdistys tätä adoptointia varten. Ja siitä se sitten lähti. Meitä taisi olla 5 naista, jotka adoptoivat tämän kohteen. Sen lisäksi, että tosiaan täällä on nämä röykkiöt hoidettu, niin tässä on tuo tuommoinen aika hyväkuntoinen polku, joka tänne kohteelle vie, niin oletteko te mukana siinä saavutettavuuden takaamisessa? Eli oletteko mukana ihan tämän ympäristön hoitamisessa? No, olemme tässä vuosien varrella olleet yhdessä yhteydessä kaupunkiin ja pyytäneet heiltä esimerkiksi nuo pitkospuut, jotka on siinä lähellä, ja samaten haketta semmoisiin pahempiin kosteikkokohtiin. Et muuten tämä luonto täytyisi saada olla siinä kunnossa, kun se tällä hetkellä on. Kohde on siinä mielessä poikkeuksellinen, että täällä on myös hyvin paljon tapahtumia ollut täällä ihan itse kohteella. Ja sen lisäksi te olette ollut mukana tekemässä näyttelyä tästä kohteesta, eikö vaan? Kyllä. Joo. Niin kertoisitko vähän siitä, että kuinka tuli idea näihin esimerkiksi tähän pyhäinpäivän tuliin, joita täällä nyt on ollut, ei toki viime vuonna, mutta että muuten on ollut hyvin melkeinpä joka vuosi? No, yhdistyksemme hallituksessa pohdimme tällaisia erilaisia tapahtumia, mitä voisimme järjestää, ja se tuli sieltä hallituksen jäseneltä sitten tämä ehdotus pyhäinpäivän tulista. Ja se on kyllä saavuttanut suuren suosion, että meillä on ollut täällä yli 200 ihmistäkin kerralla ihailemassa näitä pyhäinpäivän tulia. Ja toisaalta, kun se on pyhäinpäivä, niin ihmiset tulevat tänne myöskin muistelemaan omia läheisiään. Ja illan hämärtyessä niin se on todella vaikuttava näky, ja samalla meillä on ollut sitten niin, että olen kertonut tästä Lapin raunioista ja yhdistyksestämme ja julkisuudestamme sitten läsnä oleville henkilöille, ja sitten meillä on musiikkia täällä ja sitten on saattanut olla joku arkeologi kertomassa tästä kohteesta, että ihmiset ovat todella olleet innostuneita vuodesta toiseen. Ja ihmisiä on tullut muualtakin kuin tästä lähiympäristöstä, että lähikunnistakin on, koska me ollaan sitä sitten ilmoitettu paikallisissa lehdissä ja muutenkin lähetetty sitten sähköpostikutsuja ihmisille. Että
Joo, ja teillähän on omat Facebook-sivut. Kyllä. Joo, kyllä. Eli ne on pelkästään niin kuin tämän yhdistyksen sivut, jotka niin sitten osataan tiedottamista varmasti kyllä. hoitaa kanssa. Meillähän on hoitosopimus museon kanssa, että mitä täällä saa tehdä. Ja alun pitäen, kun olemme sitoutuneet tähän, niin tiedämme, mitkä ovat nämä ohjeet, mitä täällä saa tehdä ja mitä täällä ei saa tehdä. Että sen suhteen olemme saaneet hyvää apua museolta. Eikä se haittaa meidän adoptointia ollenkaan. Että loppujen lopuksi tämä on niin hyvässä peruskunnossa, että me pari kertaa vuodessa käymme täällä hoitamassa tätä aluetta ja ympäristöä, niin se ei paljon töitä tee meillä. Mitä te koette antavanne tälle kulttuuriperintökohteelle ja mitä toisaalta saatte siitä adoptointityöstä itsellenne? Sanoisin, että tällä työllä, mitä me täällä tehdään, niin on mielestäni hyvä syy pitää yllä tätä paikkaa ja huolehtia siitä myöskin tuleville sukupolville, että he tietävät, mitä täällä lähiympäristössä on tämmöistä kulttuuriperintökohdetta ja he veisivät sitten sitä perintöä eteenpäin. Ja tuo opastaulukin antaa hyvät mahdollisuudet tutustua tähän alueeseen. Ja se, että kun täällä käy ihmisiä, niin sekin näyttää sen, että heillä on kiinnostusta. Ja usein ihmiset sitten nyt koronan takia niin ei olla voitu pitää täällä tapahtumia ja kysyvät, että no miksei niitä pyhänpäivän tilaisuuksia järjestetä, että mikä on sitten syynä, että he ovat innokkaasti tulemassa tänne ja tuomassa myöskin tuttuja. Ja tällä lailla se tieto sitten leviää täällä ihmisten keskuudessa. Onko jotain hankaluuksia ollut tai vaikeuksia tai semmoisia, missä on joutunut miettimään, että onnistuukohan tämä tai joudutaanko nyt joku juttu tekemään eri tavalla? Tuleeko semmoisia mieleen mitä? No ainoa hankaluus on tietysti, että jäsenmäärä meillä on todella pieni, että ihmiset voivat täällä käydä ilman sitoutumistakin jäsenyyteen. Et se olisi kyllä kivaa, niin tapahtumia voitaisiin järjestää vähän toisella tavalla, koska sitten niitä auttavia käsiä olisi enemmän. Onko mitään sellaista viestejä, jota haluaisitte antaa tai jotain kehitysideoita tänne Adoptoi Monumentti-hankkeen puolelle? Niin kuin tavallaan viranomaisille tai niille, jotka hallinnoi tätä hanketta, niin olisiko jotain sellaista viestiä? Tietysti se julkisuus on sellainen asia, joka mun mielestäni on tärkeä, koska yksi meidän tehtävää tässä adoptoinnissa on se, että saattaa ihmisten tietoisuuteen tällaisen paikan läsnäolo ja sen arvo. Et meillä on kyllä ollut televisiot täällä ja paikallislehdet ja valtakunnalliset lehdet tekemässä juttuja tässä, että siinä niin kuin maakuntamuseo ei ole ollut mukana, että se on ihan meistä itsestämme ollut kiinni.